till 1000 meter. Thomas Korvenoja M09,3. Tuomas Korvenoja vain lisää vauhtia. Johtopaikalla 6 Brad de Velue, sen takana 3 Cesar Duo, mutta Brad de Velue tekee muihin eroa, johtaa nyt jo 20 metrillä, kun on 3,5 metriä matkaa maaliin. 6 Brad de Velue johtaa, on ylivoimainen Seppälä, jossa johtaa jo vajalla 30 metrillä, kun 100 metriä matkaa maaliin. 2 Cesar Duo on vielä selkeämpi, 2 muihin on matkaa 4,50 metriä, mutta 6 Brad de Velue, Tuomas Korvenoja. Upploppet här, 4 Brad de Velue går undan närmast följd av 9 On-Track-piraten, 1 David Sisu. Klar ledning mot mål här för 4 Brad de Velue. I sulken sitter Thomas Korvenoja. Kalalle 11.5. Lähdetään viimeiselle puolikkaalle ja edelleen 3 Brad de Velue lisää höyryä. 10 pakko on jäänyt mitaan. Ihan 2 mittaa, 3 mittaa ja katsokaa viimeiseen kaarteeseen. Brad lähtee lentoon. Brad de Velue, Tuomas Korvenoja aivan omaa luokkaansa. Tervetuloa takaisin Brad voittajakehään. 10 pakko on kakkosena. Liquid Spice 3 taistoon. Maalissa 3. Brad de Velue.